didn't expect you to show your face again. Things have changed around here. This place is a battleground now. Crews fighting for territory in the city. And it all gets settled in the canyon. But you'd never survive it. Need for Speed on juuri niitä pelisarjoja, joiden takia Electronic Artsia on syytetty varman päälle pelaamisesta ja innovaatioiden puutteesta. Tosiasiassa kyseessä on kuitenkin aina ollut ihan viimeisen päälle sliipattu ja erittäin pelattava katuautoilu, jonka parissa mä oon itsekin viihtynyt koko sen ajan, mitä mä oon pleikkarilla pelaillut. Tää franchisin uusin ilmentymä Need for Speed Carbon on erittäin kevein sitein jatkoa vuoden takaiselle Most Wantedille ja yhteydet on tosiaan äärimmäisen pintapuolisia. Tyylillisesti Carbonia voisi verrata paremminkin vähän vielä hiukan vanhempiin undergroundeihin, joissa oli aina yö ja tapahtumapaikkana oli neonsävyinen kaupunki. Carbonin alussa saadaan hiukan esimakkua siitä, mitä tulevan pitää, kun kaahataan kanjonin reunusta alas Most Wantedista tutun poliisisetä Crossin jahtaamana. Sitten katsellaan hetken aikaa välivideoita, joiden visuaalinen tyyli ja väritys on ihan niin kuin Sky Captain elokuvasta. Ratkaisu on tyylikäs ja juuri tällaiseen peliin sopiva. Tästä sitten jatketaan valitsemalla itselle ensimmäinen auto ja sitten jo lähdetäänkin seuraamaan uutta parasta kaveria Nevilleä kohti turvataloa. Matkalla kuitenkin törmätään aina niin valppaisiin virkavallan edustajiin ja ensimmäinen taka-ajo onkin valmis käynnistymään. Taka-ajot on tuttua tavaraa Most Wantedista, vaikka niillä ei olekaan yhtä keskeistä osaa tällä kertaa. Teiden sinivuokot pyrkii kiilaamaan pelaajan tien sivuun ja pelaaja tietysti yrittää päästä pakoon. Sinne tänne sijoitetut taka-ajohidasteet ja oikotiet auttaa karistamaan Gestapon kannoilta ja sitten kun välimatkaa on riittävästi, niin lopullisen niitin jahdille voi antaa piiloutumalla sillan alle tai seinän taakse. Ihan niin kuin Underground 2 ja Most Wantedissa, niin myös Carbonissa voi tutustua kaupunkiin ajelemalla vapaasti ympäriinsä. Maisemat on aika sairaan hienoja, mutta valitettavasti on jonkin aikaa tiedossa ollut PS2 tehojen loppuminen näkyy taas kerran frameratein kärsimisenä. Tätä peliä ei ole selvästikään kehitetty ensisijaisesti Pleikka 2. Niin kuin parissa aikaisemmassa Need for Speedissä, myös Carbonissa kaupungin kaduilta löytyy kisojen starttiruutuja ja tällaisen ruudun kohdalta voi osallistua kilpailuun napauttamalla ristiohjelmalla ylöspäin. Carbonissa tavallisia kisoja on 5 eri laatua. Most Wantedista tuttu on tietulli, eli käytännössä kelloa vastaan ajaminen. Matkan varrella on välietappeja, jotka pitää saavuttaa tietyssä ajassa ja tästä saa lisäaikaa loppumatkaa varten. Toinen tuttu on tutkakisa, jossa tarkoituksena on ajaa matkan varrella oleviin merkattuihin nopeusmittauspisteisiin niin kovaa kuin mahdollista ja se voittaa, joka onnistuu keräämään kaikkein kovimman yhteistuloksen. Tietysti mukana on myös ihan perinteiset kilpaajot, eli ajetaan rataa ympäri tai 2 pisteen välinen matka niin kovaa kuin auto kulkee ja 5. tyyppi on driftailu, jossa kerätään pisteitä ajamalla sivuluisussa rataa ympäri. Carbonin erikoisuus on oma jengi ja valittu jengin jäsen osallistuu pelaajan kanssa kilpailuihin. Näistä kavereista on muun muassa se etu, että kisaa ei ole pakko voittaa itse, vaan jengikaverin voitto riittää, vaikka itse tulisi viimeiseksi. Vapaasti kaupungilla kierrellessä voi vastaan tulla tietysti poliisien lisäksi myös kilpailevien jengien jäseniä ja näiden kanssa voi sitten joutua kisaamaan. Näissä kisoissa pelaaja saa valita maalin, johon lähdetään kaahaamaan niin kovaa kuin autosta irtoaa ja ruudun ylälaidassa oleva GPS näyttää suuntaa minne kannattaa liikkua. Ihan niin kuin oikea GPS, sekin kertoo tulossa olevista käännöksistä aina liian myöhään. Jos vapaa kruisailu ei kiinnosta, niin Carbonissa voi hyppiä kisasta toiseen ihan kartalta. Kartalla näkee, mitä tehtäviä on vielä suorittamatta ja kisa voi sitten hypätä suoraan tai GPS voi asettaa kohteen koordinaatit, jos haluaa mennä maisemareittiä. Need for Speed ei tietysti olisi Need for Speed, jos ajattavana ei olisi isoa kasaa kauniita ja nopeita autoja Alfa Romeosta Aston Martiniin. Ihan pieni rooli ei tietysti ole myöskään auton kustomoinnilla. Suorituskyvyn virittelystä on tehty harvinaisen suoraviivasta. Yhdellä napin painalluksella voi valita ostoskoriin kaikki parhaat sillä hetkellä saatavilla olevat osat ja sitten ei muuta kuin kassan kautta ulos. Ulkonäön viilailuun voi käyttää aikaa vaikka kuinka paljon, mutta tässä pelissä auton tyylikkyydestä ei saa pisteitä. On ihan omasta estetiikan kaipuusta kiinni, miten paljon energiaa viitsii tunaamiseen uhrata. Oikean sävystä maalia saa kiiltävänä ja helmiäisväreissä erilaista tarraa voi lätkiä auton kyljet ja ikkunat täyteen. Ulkonäköä voi parantaa madaltamalla ajokkia. Renkaisiin voi vaihtaa vähän päheämmät alumiinivanteet ja tietysti valikoimaa on konepeltien spoilereiden ja erilaisten helmapalojen muodossa vaikka millä mitalla.
Carbonilla on omat vahvuutensa, mutta juoni ei ole yksi niistä. Ei sillä että kaahailupeleissä mitään suurta punaista lankaa kaipaiskaan, joten kyllä tämän tarinan varassa nyt sen muutaman illan jaksaa tahkota, mitä pelin kuluttaa. Lyhyesti tarkoituksena on kukistaa Carbon Canyonin 4 kaupungin katuautoilu hefet ja siinä se sitten onkin. Välivideoissa kyllä tohistaa jotain kadonneesta rahakassista ja tästä arvotuksesta paljastellaan palasia vähän kerrallaan, mutta kuka sellaiseen jaksaa keskittyä, kun tarkoituksena on vaan ajaa niin helvetin lujaa. Mä sanoin aikaisemmin, että tavallisia kisoja Carbonissa on 5 eri lajia. No, pomoihin liittyy 6. kisatyyppi, joka on Carbonin erikoisuus ja aika kiehtova sellainen. Niin kuin alkuvideossakin kerrotaan, niin kaupungin herruus ratkaistaan kanjoniteillä, joissa tuho vaanii, jos nyt ei ihan joka mutkassa, niin ainakin niissä jyrkänteiden reunoille rakennetuissa. Kanjonikisat on kahdenvälisiä mittelöitä, jotka ajetaan 2 vaiheessa. Ensimmäisessä vaiheessa pelaaja on takaa-ajaja, jälkimmäisessä takaa-ajettava. Takaa-ajajan tehtävä on hyvin yksinkertainen, pyri pysymään niin tiukasti edellä menevän puskurissa kiinni kuin koskettamatta on mahdollista. Toinen sitten tietysti yrittää kasvattaa välimatkan mahdollisimman pitkäksi, joka ajaa lähellä ja kovaa saa pisteitä, mutta jos kolaroi, niin menettää pisteitä. Toisessa vaiheessa osat tosiaan vaihtuu ja tällöin takaa ajettava pelaaja menettää pisteitä sitä nopeammin, mitä lähempänä se kilpakumppani on hönkimässä niskaan. Kisa häviämiseen on 3 tapaa. Ensinnäkin voi antaa kaverin pysyä niin lähellä, että ensimmäisessä vaiheessa kerätyt pisteet loppuu ennen maaliviivaa. Toinen tapa on päästää takaa-ajaja edelle ja antaa pysyä siellä 10 sekuntia ja 3. tapa on rysäyttää rotkoon. Kanjonikisat on älyttömän upean näköisiä, kun jylhät maisemat kiitää ohi öisessä valaistuksessa. Ne on myös piinavan jännittäviä, varsinkin toisessa vaiheessa, kun pisteet hupenee silmissä ja mutkiin on tultava niin lujaa, ettei vastustaja pääse ohi, mutta ei liian lujaa, ettei joudu aloittamaan koko kisaa taas alusta. Just näiden kanjonikisojen ansiosta Carbon nousee sen ratkaisevan pykälän verran tavallisen arcade-rässimisen yläpuolelle, että sitä uskaltaa suositella kaverikin kokeiltavaksi. Mutta jos käytettävissä on Xbox 360, niin mieluummin sitten sillä. Hyvä, mutta ei maailmoja mullistava peli.